Terveisiä Jyväskylästä. Terveisiä metsästä. Me ollaan täällä sienessä. Täällä on Pottu. Moi Pottu. Ja sit täällä on Jussi. Missä Jussi on? Ei, ei. Katoo. Jussi, löytyykö sieniä? Löytyy. Paljon. Hyvä. Paljon sieniä. Täällä on paljon marjoja. Puolukoita. Ja mustikoita. Ja täällä on myös sieniä. Minä näytän, mitä me on löydetty. Tämä on suppilovahvero. Ja tämä on herkkutatti. Hyvä pieni herkkutatti. Ja täällä pussissa täällä on kangasrousku. Tässä on sieniveitset. Keltainen on hyvä sieniveitsi, kun sen näkee tosi selvästi. Täällä on kantarelli. Oo! Mennään katsomaan kantarelli. Jee! Vau! Wow. Kantarelli. Kantarelli on tosi hyvä sieni. Joo. Tänään on hyvä sienipäivä. Hyvä sieniretki. Löytyy paljon sieniä. Mutta missä on auto? Auto. Tuolla. Ei. Tai tuolla. Minusta se on tuolla.